Jos sä lähdet kuukaudeksi pois Suomesta, taas on viimeinen yö Suomessa. Mikä uusi? Hyväksytään auto. Kuva Kamila, vittu se on perä. Äsken se Marko tohon seinällä. Niinkö tosissaan? Muistellaan helmikuussa. Niin. Toivotaan, että ei. Kamila, kato tänne. Ota kuva. Ota Simo kuva, niin saatte koko tammikuun nautaa. Ota kuva. On kuva. Kamila. Niin päinsä, että mä en välitä. Oo sä hiljaa. Katsokaa tätä. Nyt saatte hyvää filmiä. Kamila, mä rakastan sua. Ai nyt saatte hyvää filmi. Ei se mitään kuvaa enää. Siinä No vaan kuvaahan. kivellä uskottiin mun aikaa enää. Joo, kivellä puhelimeen ja... Nyt se löytyy. Oi vittu mikä tussu. Annako pusun muuta? Tällä. Oota. Saanko mä nyt pusun, vaimo? Ei Marko vittu sitä hei. Kiitos, vaimo. Ei nyt. Kamila. Ota vittua. Ota tää tokka. Mä otan sen. Et ota! Eikö? Käyttää ihan kaikilla. Sä otat, mut sä et ota sitä kellekään. Nyt tuo Timo niin. Ei saa ne venata, ne on äsken. Joo, Mäkin tuun kuvaan! nautukaa kaikki. Vittu mä oon kännissä. Jee. Sä oot kyllä, ja Sampo on kyllä ihan kansaatana. Sampo. Mitä sitten? Viimeinen yö Suomessa. Viimeinen yö. Suomessa. Viimeinen yö Suomessa. Ilman muuta. Ei,